Eli moikka vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan kenen kanssa? Minun kanssa. Nimi, kiitos. Se jää teidän pohdittavaksi. FC Mursut kanssa. Jep. Me pelataan sitten sen schedule-maailmaa. Eikö niin? Juu. Joo. Me nyt nukku. Juu. Mä nopea klokkaan poliisia päähän. Joo. Joo. Juu. Mä pöllin tältä klokki. Mikäs on meidän tämän videon plääni? En tiedä. Ehkä tappaa vaan kaikki. Ei siis mitään. Eiku ihan oikeesti. Oh shit, täällä tulee näitä kyttiä. Niin, mutta siis ihan oikeesti mikä tämän videon plääni on. Ehkä me mennään vaan uhkapelaa. Eli tänään me pelataan kasino tyhjäksi. Kyllä. Mä nopea tapaan nää kytät täältä. Niin kuin FC Mursut viimeisen videon pelataan kasino köyhäksi. Niin tänään me tehdään se sama, mutta mun kanavalla. Mä tiedä edes missä sänky on. Okei, jos tulee nyt yksikään poliisi vastaan, niin mä klokkaan sitä päähän. Joo. Jaa. Onneksi huomenna alkaa kesäloma. Leikit. Miksi täällä on sänky? Eiks mulla ei oo toista sänkyä? Pitää kai sitten nukkuu seisten, kun mulla ei oo toista sänkyä missään. Alat tuolla pungaloville. Juu. Missä sä oot muuten nukkumassa? Pungalovilla. Onko siellä toista sänkyä? Me pystytään nukkuu samassa sängyssä. What? Niin. Okei. Selvä. Bagman. Bagman. Sama. Tadam! Älä ammu! Karkuun! Psykopaatti. Sanot siinä, joka jahtaat pesäpallomailalla. Eri asia, kun joku jahtaa klokilla. No klokki ei oo niin paha. Kerran kun ammut, niin se klokahtaa. Loppuu klokista luodit kohta. Juu. Tätä nisti tekee. Tää lagi. Tätä nisti tekee. Älä Mä en näköjään saa tää. Älä kiroile, kun ollaan YouTube-videossa. Mä sanoin nisti. Niin. Sanoo. No sori. Minun kanavani on erittäin lapsiystävällinen. Otatteko musta tälle marjakoneitten luo? Päästä mut tälle marjakoneille! En päästä. Heti kun lopetat ampumisen. Mulla ei oo enää luoteja. Itse asiassa raidapassi. Pistä petti. Mä pistän. Petti pöytä. Yes. Yes. Mä pistän higher. Pistä lower. Yes. Damn. Siltä väliltä. Inside. Yes. Herkkat. Mitä ihmettä? Ready. Red. Yes. Sä sanoit, että red. Niin. Källiks sanoi. Outside. Mun piti ottaa itteeni pois hetkeksi, että mä näen koko kuvin. Stoppaa. Joo, mä en pelaa enää tätä. Mä en pysty pelaamaan tätä yksin.
Mä menen marjakoneelle. Eetu, tuu ei saa hostaa mulle tätä peliä. Mä menen nopea tappaa poliiseja. You are psykopaat. Okei. Kiitos tiedosta. Mut tänään tää oli tästä video. Tää oli erittäin nopea video. Joten hei hei.